Morjes taas kaikille. Kesäkuun 27. päivä 2025 perjantai-ilta ja tulin tänne mökille. Lomathan mulla alkaa vasta kuukauden päästä, että sit lähdetään taas Norjaan ja tehdään sieltä video, mutta nyt tää on tätä mökkiretkeilyä tällä hetkellä, kun ei lomia vielä ole ja kalastamassa haluaa käydä. Ja täällä on hyvä ahvenpaikka. Huomenna on tarkoitus lähteä kalaa ja varmaan ottaa vähän ahvenen kalastuksesta kuvaa ja muutenkin varmaan ruoanlaittoa ja muuta mökkeilyyn liittyvää. Et näitä videoita on nyt tulee vähän harvemmalla tahilla meikäläisellä. Et tässä on ollut nyt kaiken näköistä muuta ja sitten välillä tuo kuvausmotivaatiokin on ollut hukassa. Että retkelläkin on käynyt, mutta ei ole sitten tullut kuvattua. Ja yksi retki meni, yksi viikonloppuretki tuossa silleen, että mulla oli kyllä kamera mukana ja kuvailinkin ja näin. Ja sitten tapahtui se kaikkein pahin, että muistikortilla ei ollutkaan mitään, kun rupesin sitä purkaa. Et en tiedä mitä siinä tapahtui. Testasin kameran sen jälkeen ja se toimi ihan normaalisti, mutta muistikortti oli kyllä ihan tyhjä. Että muutama hassu klippi sit, mitä puhelimella otin ja toisella kameralla, niin ei siitä oikein saanut video sitten rakennettua. Mut joo, tosiaan kesän suunnitelmat on ne, että lähden sinne Pohjois-Norjaan taas. Lähdetään nyt taas vähän eri seuduille, lähdetään uusia kalavesiä sinne tutkimaan. Semmoisia, missä pitäisi olla niinku isompaa taimenta ainakin ja sitten myös rautua. Ja mennään nyt ihan tosiaan 80 kilometriä eri paikkaa, missä normaalisti ollaan. Että katsotaan, että luultavasti sinne ei lähde ketään muuta kuin minä ja Jukka. Mutta siinähän meitä on jo ihan riittävästi. Team tyhjän pyytäjien vanhimmat jäsenet. Mutta tämän pidemmittä puheitta, niin kiva kun löysit taas videon ja pysy kanavalla, niin katsotaan kyllä täältä aina näitä ilmestyy ja tämäkin video tästä jatkuu. Perjantai-ilta, kello on 11:15 nukkumaan menossa, että aamulla jaksetaan lähteä kalaa. Ja kyllä täytyy sanoa, että harvemmin on Päijänne näin tyynen. Ihan bläkää oikeastaan. Linnut laulaa vielä komeasti. Pikkuhiljaa se lintujen laulukin loppuu. Syksyä kohti kuitenkin mennään. Kyllä täällä mieli lepää. Kyllä on mukava työviikon jälkeen, kun toimistossa istun, niin päästä taas tänne luonnon ääreen. Mutta hyvää yötä huomenna. Näemme. Huomenta. Se on lauantai-aamuja. Tänään pitäisi olla oikein hieno ahvenen kalastuspäivä. Ainakin säätiedostusten mukaan. Tuulta vaan 2 metriä sekunnissa. Ja etelän puolelta ja puolipilvistä. Normaalisti se kuulostaa erittäin hyvältä ahvenen kalastuspäivältä. Kello on 7:30 lauantai-aamuna. Ja kahvinkeitto puuhiin tässä rupeamassa. Että huomenta vaan kaikki. Lassi oli tossa eilen verkot laskenut, käydään eka verkot kokemassa. Otan siitä vähän video, jos jollakin ei ole kokemusta, että minkä näköistä se verkkokalastaminen on, mutta tähän aikaan vuodesta yleensä noissa verkoissa ei hirveästi kalaa ole odotettavissa, mutta saattaa siellä joku hauentuppi tai kuha tulla. Ahvenia ei yleensä tähän aikaan enää tule. Tänä keväänä on tullut verkoista hyvin isoja ahvenia. Mutta nyt on semmoisessa paikassa, missä kuhaa lähinnä yrittää, mutta haukeahan sieltä luultavasti tulee. No niin, verkkojen kokeminen lähtee. Saa nähdä, saadaanko mitään. Ennuste ei ole kovin hyvä ajankohta huominen, mutta jokuhan sillä taitaa kuitenkin. Miten se tuntuu, alkoi se vaan puhuttaa?
Se oli ehkä vaan pienempi kuin se poissakin. Joo, se on sellainen. Ei ole limaa. Edelliskerralla oli paljon limaa. Joo. Nyt on joku tää liike pystyvirtaukset on loppuneet. Edelliskerralla oli hitosti limaa. Kyllä. Joo, ei se ollutkaan kala se. Se tuntui raskaalta, mutta se oli varmaan jossain pikku pohjarisussa kiinni. Ei kyllä se nyt potkasi. Jaha, saadaanko? Joo. Lahna. Lahnallisu. Vähän iso näin pikkulahnaksi. Iso pikkulahna, joo, kyllä. Sä pääset takaisin. Älä ittees loukkaa, sä pääset takaisin, jos mä saan sut irti, mutta mä kesken verkon rupea soiduttaa. Joo, lahna on helppo. Se on sen verran sitkeä henkinen, että sen se saa. ei saa itseään tänne silmiin sisään. Ja sen pää toimii pääsääntöisesti aina, eli kidukset ei mene umpeen. Totta. Joo, Keli on kyllä hieno verkkojen nostoa, kun ei tarvii yhtään mun soutaa. Sä saat ihan mies kalaa haju tosta lahnasta. Joo, saatiin sentään jotakin. Ei ihan jääty ilman, mutta Jos nälkäisiä oltaisiin, että nälkä tässä maassa olisin tuokin syötäisi. kyllä, kyllä. Lahna on savustettuna mitä mainioin Joo, kala. tuo on vähän liian pieni siihen, mutta Kyllä. savustettuna no ihmeen löysiä ne sulut, mutta kyllä ne aina pitää. Ne aina pitää kuitenkin. Niin. Parempia ne on kuin ne pikalukot. Paljon parempia. Ja nyt alkaa olla niin lämmin vesi, että jos kerran vapauttaa, niin on syvä vapauttaa aika Silleen, pian. niin jo, niin jo. Tosin lahna on sitkeä. Lahna on sitkeä, kun Et kuhahan on ihan turha yrittääkään. puhataan, vaikka se on miten kiinni, niin sehän ei. Se nousee kohta pintaan. No niin. Äläkä ui nyt ainakaan heti tuohon. Sitä me mennään nyt vilaustakaan, luulisin. Eihän se tuntuu niin, jos onhan sillä kalalla. Jaha. Tää oli yllätys. Se on yllätys, että tähän aikaan ahven vielä. Vau. Sehän on 500 ahven. No 400 ainakin. Joo. Tänä vuonna ahvenet on yllättänyt, niitä on tullut paljon. Aha. Se kiitti semmosen terävän potkun joku. Ja se näkyy, että toinen ahven perään. Toinen ahven. Mehän saadaan ihan eri kaloja, mitä me odotettiin. Kyllä. Ihan eri kaloja kuin pyydettiin. Niin. Väärin pyydetty. Niin. Tää joka aika ohuelti kiinni. Parilla silmällä. Joo, ja se on mennyt varmaan aika vastaan, kun se on jotenkin noin virkeä oloinen kaveri. Eihän tää huono. Ei, siitähän tulee loistavat ahvenfilet. Ja kolmas. Kolmas. Joo. Lauta, nythän tää menee 42, että isoja ahventa lukua. Se on kyllä. Meillä on periaatteessa paistinkalat, vaikka ei saatais ongelmaa mitään. Niin jo. No, mutta mä kyllä hämmästelen, jos ei me ongella sama mitään juttu. saatas. Ihmeen syvällä. Mitä ne löytää täältä? Mitä ne hakee? Pohjaravintoa. Onko sulla 3 verkkoa vai 2? 3. 3. Tässä kannattaa pitää 3 ja se joskus Niin kun se syvenee, vedet lämpenee, niin ne menee tulee syvemmälle. sitten, jos siikaa haluaa, niin tulee usein sitä viimeisestä. Joo. Ei välttämättä mennyt vaan ihan siihen syvimpään kohtaan, olisi voinut olla 4, mutta en viihtinä, niin Joo, eilen oli hyvä keli yksin laskea, kun ei tarvinnut souta. Ja... Joo, ainoa, että tuuli pyöri, että sitä joutuu Niin justiin vähän ohjailemaan. joo, siis tekemään veneen kääntöjä. Joo. Mutta ihan suhteellisen hyvinhän ne meni ja Näytti pyytävänkin. näytti kovia verkkoja pyytää. Ei ne aina saa, mutta pyytää. Joo, se on pyyntiä. Se on ihan niinku pyyntimiehen homma muuallakin, että ei se aina saa, mutta Pyytää kyllä. Tämä on kyllä siinä mielessä kiitollinen pohja, että siellä ei hirveästi ole mitään hakoja. ei oo. Hei, sillähän potkitaan. Jaha, taasko se? Mä en ihan väärin tuntenut, niin siellä oli semmoinen siinähän se ei kovin iso, mutta On se mitallinen kuitenkin reilusti. ja virkeä.
Joo. Kaunis. Kuhahan kaunis kala, kun se on hakkautumaton. Vieläkö sillä on? Joku rasaatti tää verkko. Silloinhan tää ylittää, jo nyt ylittää kaikki mun ennakko. No joo, munkin yhtään hauenpulikkaa ei tullut ja sitten kuhaa ja ahventa, niin sehän on aivan... Tämähän on lauluntaa. Se on toinen kuha. Toinen kuha. Ja pyrstöstä näin, että olisiko isompi? On se isompi. Oo, isompi. Joo. On jo kilon yli. Joo, no kilo 200, kilo 100, joo. Tämähän ylittää mun kaikki kuvitelmat. 2 kuhaa ja 3 isoa ahventa, niin meillähän on siinä kalaruoka jo. 8 päivää. 2 päivän kalaruoka. Hei, mikä siellä on lahna, kun sitä oli päänäkin, mutta en... No lahna. Lahnallisu. Ei tää oo se, mutta ei tää oo se, tää on vähän pienempi. Niin jo, toi on vielä pienempi kuin mitä se olisi. Lahnakin on tullut toinen lahna. Hei, siellähän joku potkii ihan kun. Aha. Ja sinä nyt alkoi innostua. Tulisiko nyt se hauki sitten? Miten se potkut loppuu, ettei se päässyt karkuun? Jos se oli ihan verkon päässä. No, kalaa meillä on riittävästi. On meidän syömistä ajatellen, että sille on väliä pääse tai ei, mutta siellä oli kunnon potkut. 3 kuhaa ja 3 ahventa. Joo, ja kaikki mitallisia kohia, että hyvä on. Joo, sehän ei ole ollenkaan huonosti. Huonompikin olisi voinut käydä. Kyllä. Nyt mä vien 1 kuhan Hartikaisen, kun se kaivoi mulle matoja, että se No matonkaivu into sai. Niin, nimenomaan, että kaivaa ensikin vuonna. Vaikka seuraavankin kerran, kun mä Joo, soitan. Härdelle vaan terveisiä, jos sattuu videon sitten kattoo, kun tää joskus julkaistaan. No niin, nyt lähdetään pikkuhiljaa. No mä arvelin, että kyllä tästä yleensä tulee kuhia tästäkin. Mutta nyt keväällä tuli pelkkiä ahvenia. Tuo mä eniten hämmästynyt. En mä näistä kuhista niin ole hämmästynyt, noista ahvenista. Joo, tähän aikaan me ei yleensä kyllä ahvenia enää ole tullut. Lassi jäi perkaamaan verkkokaloja. Tultiin Petterin kanssa tähän nyt heittelee vaan siksi aikaa, kun Lassi on perannut. Kun siinä nyt ei joku 2 eessä, kun siinä on hyvä perkuupaikka. Lassilla tulee juokseva vesi ja muuta, niin Lassi pääsee perkaan. Me ollaan tässä nyt heitelty semmoinen 20 minuuttia. Pari tälliä ollut, mutta siinä on kaikki mitä on ollut. Et ei tunnu nyt tällä kohdalla kalat olevan aktiivisia. Ja sitten me oltiin tuolla hotspotissa, niin minähän tietysti jätin jikin pohjaan ja jouttiin tulee tuosta parhaasta kohdasta yli. Siinä on semmoinen syvänteen reuna, mistä aina saa kalaa. Mutta tässä on pari pientä tälliä ollut, mutta ei ole mitään saatu. Siirrettiin moottori tähän Lassin soutuveneeseen, kun tää on vähän vakaampi ja isompi. Meillä on vähän enemmän tilaa tässä veneessä operoida, kun lähdetään 300 tonne hyvälle ahvenpaikalle. Tuosta me ei mitään saatu, että pari pientä tälliä siinä oli, mutta siinäpä oli kaikki. Elämä on ihana. Ahvenet on vetänyt ihan eri tavalla. Lähtee niin kuin lähtee. Lassi onkin ja me heitellään lippaa ja kyllä täytyy sanoa, että Lassi vie meitä 2-0-0, että mulla on ollut pari tälliä, mutta yhtään ei ole pysynyt kiinni. Tuli se perse. Tuli niin. Tää on kunnolla iso, tää on 300. Joo, on se 300. Se on tosta ylähuulesta kiinni. Haavi oli ehkä Hitto, kun mä aina myöhästyn tätä kameran kanssa noista taisteluista. Joo, kyllä tämmösiä kyllä mukava onkia tämmöisellä. Tällä se on jo kuule irti tämä. Nyt on vähän ehkä parempi ahve. Äsken sain tommosen pienen. No ei oo mikään älytön, mutta on tää nyt 150 grammaa. 100 grammaa. Nousee se. Kiitos. Aha. Nyt se on hiassakin. Heitetään sinne vesikippoon, varo. Lassi nyt voi pärskähtää taas. Kyllä, siis tässä on jotenkin semmonen paikka, että ne ei otakaan tuolta ihan
Vaan ne ottaa tästä niinku kesken. Siitä lähti kato heti kohoon. Kaiken tämän jälkeen. Särki. Mut hei, eka kala. Nyt on ongessa hyvä kala taas Lassilla. Se haavi on tossa. Haavi on Petterin vieressä se. Tähän ei kuulu tänne. Oi ku komea ahve. 3,5 sarmaa. Ei oo, mutta Ei oo ehkä 3. ainakin. On se varmaan 300 lenkkari. Lokit pitää bileitä, kun annetaan niille kuolleita särkiä, mitä tuo Lassi on onkellut. Taas hyvän kokoinen ahve. Onkisälli vie meitä 6-0 nyt. Tää meillä on varaa menettää. Nohan se nyt ihan kuitenkin. On se yli 100, 150. On. Ihan on taas Ihan bileet. hyvä kala, ei siinä mitään väheksymättä ollenkaan. Sata, tai vähän yli 100. Ihan otettavan kokoinen. Meillä alkaa olla ahvenia aika paljon. Joo, kyllä tässä on teille mukaan otettaviksi. Ja emäntiä ei tää hirveästi. Kyllä se onkin tänään, joka toimii. Ei ole Petterin kanssa montaa saatu, kun Lassi vetää tuolla ongella noita. Joo, ei tää ole yhtään isompi kuin edellinen. Hyvä kokea. Ihan on täysin file. Tässä on tää nyt on ihan... On Ja aika iso. taas Pitkästä Lassi aika vetää iso. ahventa ja Petteri Aika ahventa. iso. Olikin tässä semmonen 15 minuutin tauko, ettei saatu mitään muuta kuin särkiä. Tai siis minä ja Petteri ja nyt mitään saatu, kun Lassi vetää tuolla ongella. Tänään ilmeisesti niin hidasta uittoa pitäisi olla, että ei pysty uistintaisessa uittamaan. Niin se alkaa olla isoimpien ahventen joukossa. Joo, kyllä sille 3 ainakin isompaa. Joo, mutta toi joku 3,5, niin saa 3 Ei saa. ole tämä. Alle 3, mutta Onko? lähellä. Joo, tänne näytti isommalta. Tää Joten. usein. Sillä on kauhean iso pää. Niin. Pää lähti. Merkkaappas se nyt, että kuka se niistä on. Niin Se on mä niistä väitän, se, että toi on Joka 300. on parhaita. Kyllä niitä ahvenia hyvää määrä tuli ja siinä on ihan komeita. Isommat on 300-400 gramman värissä ja sitten tämmöisiä 200-250 grammaisia. Joitain 150 grammaisia. Mutta kyllä niistä hyvät fileet saadaan. Me saatiin tänne ammattimainen kalatehtailija. Petteri Puhko, minä otin suolet pois ja nyt Petteri fileä. Ai kyllä on herkkuahventa tulossa. Tultiin vielä tästä alkuillasta, niin Petterin kanssa haukikalaa. Ajateltiin, että jos saatais vaikka haukeekin vielä, mutta ei ollut kuin yksi tälli tässä, että jotenkin meni niin kirkkaaksi tää keli. Nyt mä laitoin ton Petterin orjatöihin, kun se on tuolla eessä, niin pääsi tekemään tämmösiä hommia. Mä vaan täällä kapteenina komennan, että mennäänpäs nyt tonne ja tonne. Itse kun ei ollut kamera päällä, Petteri heittelee popperia. Äsken oli mahtava tälli. Seuraava popperiheitto se ei ottanut ja sitten mä heitin sen lotoon ja se otti. Nyt taisi jäädä lumpeeseenkin. Joo, ei me nyt saatu kuin hyviä tällejä. 4-5 kappaletta, mutta ei ollut kovalla syönnillä nyt hauki ainakaan. Että parista veikkasin, että oli ahvenia, mutta näin nyt me rantaudutaan ja minä lähden saunan lämmitykseen. En tiedä miten valoerottelu toimii nyt. Lauantai-ilta tai oikeastaan yökello on 12 tasan. Täällä on yllättävän hämärää. Täällä rupesi satamaan.
Ei pitänyt tulla vettä, mutta tulee vettä ihan reippaasti. Mutta minä rupean pikkuhiljaa menemään nukkumaan. Tää kaunista täällä on silti. Huomenna taas näemme tossa, kun vaan grillailtiin ja tehtiin ruokaa, niin en mä siitä ruvennut mitään sen kummempaa dokumentoimaan. Että jos olisi avotulla tehty ja näin, niin sit olisi varmaan vähän ruoanlaitosta. Mutta grillattiin ripsejä ja kasviksia. Ja syötiin niitä. Käytiin saunassa. Mutta hyvät työt kaikille. Huomenta. Sunnuntai-aamu. Todella harmaa keli. Tämmönen todella lonkeroharmaa. Ei ole mitenkään kylmää. On 17 astetta lämmintä. Mutta kyllä tuo keli aika ikävä on. Tossa tänään olisi kotiin lähdön aika, mutta varmaan tässä vielä kuitenkin ruuat täällä tehdään, että Lassi on tuossa omalla mökillään, niin Lassille kun tulee sähköt sinne, niin siellä on grilli, missä on grillivarras, niin tehdään tommonen naudan ulkofileen justi äsken laitoin marinoitumaan kokonaisen tommosen ison palan ja se meinataan grillivartaassa pyörittää ja tehdä sitten sen kanssa jotain uusia perunoita ja näin. Ja sitten ehkä käydään tuolla vähän retkeilemässä, mutta katsotaan.